museossa. Vipsa ja hänen perheensä menevät museoon. Isä, onko tämä museo? Tämä on kuin onkin museo ja täynnä vanhoja tavaroita. Noin ikäloppujako? Niin, ja minuakin vanhempia. Oo, tosi vanhoja. Yhteen huoneeseen on koottu kuninkaan ja kuningattaren omaisuus. Vau, kertokaa heti, missä se huone on. Entä kiinnostaako huone, jossa on oikea dinosaurus? Vau, dinosaurus! Hei, rouva possu. Hei, neitikani. Montako lippua saa olla? Yhteensä 4 lippua, kiitos. Dinosauru! Sille 5 lippu. Pipsa haluaa nähdä kuninkaan ja kuningattaren huoneen. Vau! Dinosauru! Mutta Jyri haluaa nähdä oikean dinosauruksen. Kuulehan, Jyri. Seuraavaksi mennään katsomaan dinosaurusta. Pipsa, näitä upeita esineitä kuningatar käytti ennen muinoin. Tämä on kuningattarelle tehty tuoli, nimittäin valtaistuin. Se on kaunis. Tuo on kuningattaren puku. Se on tosi nätti. Katso, Pipsa. Tuossa on kuningattaren kultainen kruunu. Vau! Ihania tavaroita. Äiti, oliko kuningattarilla televisio? Silloin ei ollut televisioita. Uskomatonta! Olihan heillä tietokoneet. Ei heillä ollut tietokoneitakaan. Heillä ei ollut mitään tekemistä. Äiti, jos minä olisin kuningatar, haluaisin syödä kakkua joka päivä. Pipsa kuvittelee olevansa kuningatar. Herkullista. Saako kuningatar Pipsalle olla vielä muuta? Saa. Lisää kakkua. Tulee oitis. Tulkaahan sitten. Tullaan, isä. Isä, minä olen kuningatar Pipsa. Kumara, kun puhut minulle. Oho, pahoittelen teidän kuninkaallinen korkeutenne. Oletteko kokki? Olen isänne. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Niin, tepä sen sanoitte. Mikä huone tämä on? Tämä on dinosaurushuone. Dinosaurushuonekko? Jyri, täällä on dinosaurus! Dinosauru! Missä se dinosaurus on? Ehkä se pujahti piiloon. Minä en näe sitä. Se on varmaan ihan pikkuinen. Itse asiassa se on sangen suuri. Vau! Wow. Tuo on ihan oikean dinosauruksen luuranko. Dinosauru! Jyri kuvittelee olevansa suuri dinosaurus. Dinosaurus tulee! Apua! Apua! Dinosaurushuone on Jyrin lempihuone. Minun lempihuone on kuninkaan ja kuningattaren huone. Osaatteko arvata, missä huoneessa isäpossu viihtyy? Kerro meille, äiti. Semmoisessa huoneessa, missä on kakkuja. Isäpossun lempihuone on museon kahvila. Ei kun kimppuun. Hyvä isä. Täällä minäkin viihdyn. Naamiaiset. Pipsa ja Jyri pitävät naamiaiset. He ovat kutsuneet kaikki ystävät. Pipsa on pukeutunut keijukaisprinsessaksi. Jyri on pukeutunut dinosaurukseksi. Dinosauru! Pipsan ystävät tulevat. Kissa, Lotta Lammas, Kerkkokoira, Rebekka Kani ja Pedro Poni.
Lotalla on sairaanhoitajan puku. Tervehdys, Lotta. Heikun, keikun. Sairaanhoitaja on tervetullut. Tulitko suoraan sairaalasta? Minä en ole oikea hoitaja. Minä vaan leikin. Hohohoho, sekin sopii. Kappas vain. Kuka sinä olet? Minä olen merirosvo. Maata näkyvissä. Mau, minä olen noita. Osaan muuttaa sinut sammakoksi. Näin. Minä olen klouni. Lystikästä. Mitä sinä, Rebekka, esität? Porkkanaa. Loistavaa. Mennään sisään. Siellä odottavat keijukaisprinsessa ja dinosaurus. Tervetuloa. Kiitos, prinsessa. Tervehdys, Lotta. Minä olen prinsessa Pipsa. Muista kumartaa, kun puhut minulle. Tietty teidän korkeuten. Olen hoitaja Lotta. Suu auki. Sano Näin. Minä olen klouni. Hulluttele. Rebekka, miksi sinä olet pukeutunut porkkanaksi? Tykkään porkkanoista. Ino Auru! Pelottava dinosaurus. Pipsa ihailee itseään peilistä. Kerro kovastin, kennan maassa kaunehin. Possu nimeltä Pipsa. Miau. Hei vaan, Pipsa. Tervehdys. Minä olen pieni keijukaisprinsessa. Minä olen noita. Miau. Minulla on taikasauva. Katsos, mikä minulla on. Minä voin muuttaa sinut sammakoksi. Minä muutan sinut sammakoksi. Ino Auru! Voi sentään. Jyri pelästyi peilikuvaansa. Voi sinua hupsua. Tuolla peilissähän olet sinä. Lapset, on aika valita juhlien paras naamiaispuku. Kuka on tuomari? Minä. Nämä ovat Pipsan juhlat, joten Pipsa saa toimia tuomarina. Minä olen tuomari. Isä, mitä tuomari tekee? Päättää, kenellä on hupaisin naamiaispuku. Hyvä juttu. Pipsa valitsee parhaimman puvun. Lotta, kertoisitko puvustasi? Minä olen hoitaja Lotta. Minä parannan sairaita. Sehän kuulostaa hyvältä. Kerkko! Minä olen merirosvo. Maata näkyvissä! Nyt, Kaisa! Miau! Minä olen noita. Minä voin muuttaa sinut sammakoksi. Minä olen keijukaisprinsessa ja minä voin muuttaa sinut sammakoksi. Lapset! Olen pahoillani. Kuka on seuraava? Minä olen klouni. Sinä olet hassu. Rebekan vuoro. Minä olen porkkana. Kivaa. Minun pikkuveljeni Jyri on pelottava dinosaurus. Kaikilla on hirmukivat puvut. Pipsa, sinun täytyy valita voittaja. Tosiaan. Voittaja on Pipsa. Et voi valita itseäsi. Sinähän olet tuomari. Enkö? Sinun täytyy valita toinen voittaja. Hyvä on. Porkkana on paras. Hurraa! Kiitos. Pipsa nauttii naamiaisista. Kaikki nauttivat naamiaisista. Hellepäivä. Aurinko paistaa. On helle. Kylläpä aurinko porottaa. Pipsalla ja Jyrillä on kumisaappaat. He aikovat hypellä kuralätäköissä. Kuralätäköt on kivoja. Voi sentään. Aurinko paistaa niin kuumasti, että lätäkkö on kuivunut. Äiti, isä, lätäköt on kuivuneet. Eikä me voida hypellä niissä. Älkää huoliko. Te voitte täyttää kahluualtaan nyt, kun on näin kuuma ilma. Kiva. Missä uimapuvut on? Pyykkinarulla. Menkää pukemaan ne päälle. Mennään, äiti. Pipsalla ja Jyrillä on uimapuvut. Äiti possullakin on uimapuku. Ja isä possulla.
aurinko porottaa, joten suojataan nahka. Hirmoisen tämää! Hössötä turhan takia. Niin, joka possu täytyy suojata. Oho! Tule Jyri. Ei muuta kuin pumppu käyttöön. Isäpossu täyttää kahlualtaan ilmalla. Helppo homma. Pipsa pitelee letkua ja äitipossu avaa hanan. Tuleeko sieltä vettä? Pipsa ja Jyri hyppelevät kahlualtaassa. Jäätelöä, jäätelöä. Näitä kanin jäätelökarri tulee. Jäätelöä. Neiti Kani myy jäätelöä hellepäivinä. Äiti, isä, saadaanko Jyri ja minä jäätelöä? No jaa, tänään on kieltämättä sangen kuuma päivä. Saanko minäkin jäätelön? Jäätelö on kaikkien herkkua. Äiti possu, Pipsa ja Jyri. Heikun keikun. Voinko olla avuksi? Saisinko yhden tötterin, kiitos? Tottahan toki, Pipsa. Kiitos. Sama minulle ja yksi myös isäpossulle. Mitä Jyri pojalle saa olla? Dinosaurus! Dinosaurusko? Hässö Jyri. Se on Jyrin vastaus joka kysymykseen. Tuota, valikoimista kyllä löytyy dinosauruksen muotoinen jäätelöpuikko. Jyri, syö jäätelösi ennen kuin se sulaa. Inoau! Jyri pitää niin paljon jäätelöpuikostaan, ettei hän malttaisi syödä sitä. Kiitos, neitikani. Kiitos ja näkemiin. Jyri, syö nyt se jäätelö ennen kuin se sulaa ja putoaa maahan. Voi sentään. Jyrin dinosaurusjäätelö suli ja putosi maahan. Älä huoli, Jyri. Voit syödä isän jäätelöä. Hän kyllä ymmärtää. On niin kuuma, että isäpossu on nukahtanut. Isäpossu on uupunut. Isä virkistyy, jos roiskutetaan vettä päälle. Hyvä ajatus, Pipsa. Oi, mikä hätänä? Punoitit huolestuttavasti. Oli pakko herättää sinut. Jaa, vai niin. Kiitos, Pipsa. Juhuu, tuli lätäkköjä. Me voidaan loikata lätäkköön. Pipsa ja Jyri hakivat kumisaappaat. Pipsa ja Jyri pitävät hellepäivistä, mutta lätäköistä vielä enemmän.